Vain kaikki. Tänään pelataan Robloxia ja mun nimeni on Niilo. Joten aletaanpa pelaamaan vaikka Doorsia alusta. Jotenka mihinkäs mä menisin? No joo, mä menen vaikka 4 peli. Mä 4 peli. Voi haittaa. Mä en tiedä, mulla ei oo Robuxia, niin hei, tilatkaa se kanava ja kanavan nimeni on Mihypefu ja painakaa peukkua ja kertokaa kommenteissa, jos haluatte lisää videoita Robloxista. Niin kertokaa kommenteissa, että jos haluatte. Ui, nyt vasta kuuluu ne äänet. Mulla. Hei. Noin. No niin, mennään tän. Jos tota rämpyttää koko ajan, niin siitä saa jotain omituisia tavaroita. Tämä ei jaksa nyt rämpyttää. No niin. Kiitos. Mä pelaan tänään kerran, millä pelaa. Joo, no. Ei hitsi, no. Jätetään ne sinne, niin tehdään toinen video vaikka, että toinen video vaikka voisi olla, että pelataan Brawl Starsia. Tai jos haluatte, niin kertokaa kommenteissa, jos pelaa mieluummin Doorsia. Sitten täällä on pelottavia ääniä. Noin. Mä olin vähän aikaa hiljaa, mutta kun kuuluu pelottavia ääniä musta. Mutta nytten me mennään tänne. Onko avaimissa? Joten häntä ei saa kahtoo sinne. Joo. No, pitää sitten hyipaa ja kalloja seitti. Nyt tulee! Hän aisattaa vettä. Hei! Ei, hän kuoli. Tero ei ehkä. Ei tee tälleen, koska en mä halua, että ei siitä menestyy rahaa. No, siitä vaan meni sotku sentti. Muutama sentti. 17, 18. 19. Eikä vieläkään
Ei kun niin se on 39 varmaan taisi olla se. Vai 30 kolmas vai 2. No sit nähdään missä tulee se musta ukko. Et sä uskalla mennä. Minä sitten kääntelen. No. Ei täällä oo mitään. Onko täällä se? Pois sängeltä. No, mennäpäs tänne. Onko se täällä? Niin, ei oo. No niin. No 90. Hei. Ai sä saat sen. No avaa se ovi meille. Hei mikä numero? 42. No ei tässä ihan tuosta. No niin. Hei, nyt kuuluu pelottavia ääniä musta. Miksi mä jää kahtoon niitä? Mä vaan meen täältä. Ai, jes, sä pysyit hengissä. No niin. 32. 33. Onko se tän jälkeen se yksi kohta? Ei oo vielä. Tämä. Yes. Oh. Ei miksi edes. Nyt se tuli. Tule. Saat se täällä. Nyt tulee tää kohta.
Mun pitää juosta ja sen. Ei. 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 Ei.